Tervetuloa Digimon Worldin pariin. Jälleen kerran. Eiköhän jatketa meidän jutskiamme. Has, tässä on Digimon muuttunut. Se on joku Rimokemo se on. Kuitenkin. Jatketaan eteenpäin. Seikkailujamme halki. Maiden näiden. Jotain, en mä tiedä. Oho, voi! Kekomonneja. Vihaisia kekomonneja. Älä! Ribbit. Joo. Päivä, eihän täällä ei koske minuun. Minun koskea ei saa. Ei saa. Hetkinen. Täällä olisi... Eikö joo? En mä tiedä. En tiedä, mitä täällä tapahtuu. Mennäpä tänne. Anteeksi. Joo. Misty Trees. Tämä on joskus vähän hämärä tapaus. Mä en tiedä, miten tää näkyy... Miten tämä näkyy rekordissa. Kuvauksessa. Jossain. Kuvaamisessa. Terve Dark Risa, moja Tsukaimon. Moro! Moro, mitä mies? Eipä tässä mitään, minä häivin, moro. Päivä. Täällä katsokaa, joku on piilossa. Joku on piilossa täällä. Se on vihainen. Vihaistunut pieni susihukka. Anteeksi, joo. Joo, anteeksi, joo. Tosiaan, joo. En ole kovin hyvin valmistautunut taskan tänne minun kuvaussessioon, eli olisi pitänyt ehkä avata vähän ääntä. Lalalala. Joo, mut joo, niin se on. Kyllähän se on. Joo, se on. Et sinä voi pärjätä minulle. Minä olen Gabumo. Ei mulle pärjää kukaan. Ole hiljaa. Minä olen Kentarumon. Minä olen voittanut jo monta Gabumonia. Voitin jopa itseni muuttumalla Kentarumoniksi. Ei saa muuttua Kentarumoniksi. Sun täytyy olla Gabumo. Gabumo on paras. Ei. Ole hiljaa sinä saakeli. Mitä tuo kesyttäjä tuolla duuna? Minä juoda mehua. Solar Ray. Rellalle soi. Hajataa, boom, pizza. Pizza boomer. Jassa. Nyt lähtee. Tonni rahaa. Saamme rahaa. Ei, minä en halua. Minä en halua taistella. Ei sinun tarvitse taistella. Jos sinun ei tarvitse taistella, niin miksi et juokse pois? Ei niin voi tehdä. Ensin taistella ja sitten juosta pois. Eikö, joo, niin ei, silleen voi. Se on huono homma. Minä en ymmärrä sinua. Hyvä on. Miksi et sinä tulla minun kaupunkiini? Minun kaupunkiini? Se on parempi kuin piileskellä täällä. Kaupunki. Emme me aio pakottaa sinua. Run away. No se kyllä haluaa minut laittaa, eikö siis laittaa minut haluamaan menemään. Okei, minä menen! Hop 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 hop, apua, se tulee kohti! Sinne meni. Gabumon liittyy kaupunkiin. Se laittaa minutkin haluamaan menemään, eikö joo? Hyvä on, minä menen pois, bitch. Olipas outo kaveri. Eikä ollut, se oli Gabumon. Gabumon ei ole outo. Gabumon on ystävistä paras. Gabumon tietää, mitä ystävyys on ja mitä ystävyys ei ole ja mitä se tulee olemaan ja mitä se ei tule olemaan ja mitä se voisi olla ja mitä se ei voisi olla ja se on
Oletko nälkäinen? Ei hätää. Nyt syöt nämä molemmat syönet. Syön ne. Syö, sanon minä. Syö! Nyt lähtee. No, hyvä on. Yhdellä sienellä sinä pärjät sitten näköjään. Jos olette sitä mieltä, niin hyvä on sitten. Eihän siinä ole mitään vastaan sanottavaa, eihän. No ei. Hotsukaimu melkein murhasi meidät. Päivä. Shima, mitä te olette? Eikö Morris Helmonen? Oh shit. Täältä me ehkä joudutaan... No ei, meidän tarvitse josta karkuun. Meillä riittää energiatavaroita, mutta me sinnepä se sitten onkin, että... Kyllähän meillä riittää niitä, mutta onko... Paljonko meillä on tämä taistelun jälkeen niitä? Niin. Hei, toi on muuten itse asiassa tee autolla, niin sä hyökkäät vähän, miten sattuu. Hyvä! Toi on ihan hyvä tapa hyökätä. Joo. Oi. Ai. Kärämpä. Tuo oli aika huonosti tehty. Se ei osunut siihen. Hyvin torjuttu. No voi hyvänä aikaa. Tästä ne tapahtuu. Okei. Okay. Olette hyvin vihamielistä porukkaa. Ettekö olekin? Et sinä saa tulla meidän alueellemme, tämä meidän sumuista aluetta. Me olemme sumuvuorten mosseja, etkö ymmärrä? En minä voida ymmärtää tällaista. Minua ei kiinnosta yhtään tällainen fakta. Tämmönen pieni fakta ei minua kiinnosta. Heitäis välillä vähän SM-rekoveeria. Nyt ne alkoi tuota noin. Nyt ne suuttuu. Brr. Ai. Ai sä hyökkäsit. Okei, älä tee sittenkään finishia. Odotetaan sopivaa tilaisuutta finishia. Minä en tiedä mikä se sopiva tilaisuus on, mutta odotetaan sitä silti. Ehkä meidän itse asiassa emme kyllä tohoissa halua käydä. No. Kylläpäs te olette väkivaltaista porukkaa. Kyllähän me ollaan, joo. Kyllähän me tajuttaa olla. Joo. Ei, älä tee lopetusliikettä. Okei, se lähti meidän pääsen kanssa. Huppu. Jos olisi tehnyt lopetusliikkeen, niin olisi käynyt halpatin. Tai siis ei olisi käynyt halpatin, mutta se olisi mennyt pieleen joka tapauksessa se lopetusliike tuossa vaiheessa. Teppä nyt mori jotain. Etkö sä aio tehdä mitään? Nyt se tekee jotain. Nyt meidän vuoro. Emme näe tsimpukkaa, mutta tuolla se on jossain. Noin! Luuletko todella, että me voisi voittaa noita kolmea suurta Digimonia? Jatsa! Hei! Ja homma pelittää. Aivan. Saamme mennä vissiin tästä, kiitos. Minä itse asiassa muistan, että pääseekö täällä vielä sinne, mihin minä... Tai ensinnäkään mä en muista reittiä, että miten täällä pitää kulkea. Ja toiseksi mä en muista, että päästäänkö me edes sinne, mihin mä haluan mennä, vai pitääkö meidän ensin puhua huhuista. Kattokaa tää toista aukoja itseä tää reitti. Kato nyt. Katokaa se toistelee itteensä. Toistaako vielä? Okei, se toistaa. Mennään pois.
pom pom pa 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 nyam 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 puraisin melkein kielestä itseäni, mutta en onneksi kovin kovasti. Oi! Saakeli, kun siis, kattokaa, kun eihän täällä näe saakeli. Jätkä vaan tulee sieltä, että moi, minä olin tässä koko ajan, kun nähnyt minua, et nähnyt minua, hyvänen aika! Saakeli, tää on tämmönen hyvin sumuinen jakso, tämä jakso, kyllä. Sumun vuorten mos jakso. Brr. Tapas se. Täytyy tappaa se. Brr. Jahas, sellaista peliä. Brr. Yeah, that's the stuff right there. Isn't it? Isn't that the stuff? Vai mitä? Kyllä minä tiedän. Kyllä minä tiedän mikä on asia ja mikä ei ole. Mamamamamamam! Blap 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 blop blop blop. Ette pärjää minulle! Ette pärjää minulle! Minä olen Kentarumon. Ei. Kentarumon... ei. Niin, lopetusliike. Tämähän olikin suhteellisen helppo taistelu, vai mitä? Kyllä, suhteellisen helppo, mutta ei ihan suhteettomasti. Voitimme! Jassa! Nyt lähtee. Niin saakeli. Niin lähtee. Jumalisten lähtee. Ette voi estää minua lähtemästä. Jaahas, mennäpä sitten kohti pohjoista, apua täällä lisää näitä. Eihän näitä, ei näitä erota täällä, jumaliste saakeli. Päivässä kun mie, hei, jätkät, mä en näe mitään täällä. En näe nenääni pidemmälle. Mut, eikä tänne pääse. Olemme eksyksissä! Oletteko te koskaan olleet eksyksissä? Kerro kokemu, älä kerro, mua ei kiinnosta. Ei kerro vaan! Pam, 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 pam. En minä tiedä mitä mä teen. Ei oo keksi sanottavaa, sanotaanko näin. Haluan pelata tätä, mutta ei keksi sanottavaa. Olen erittäin pahoillani. Olen erityisen pahoillani tästä. Täytyy tapa se! Samalla mitalla takaisin. Hyvää työtä. Erittäin hyvää työtä. Teppäs siihen tommonen ihme meteoritti hyökkäys. Hyvää. Ha! Siitä sait saakeli. Oh, bitch. Yeah, that's the stuff right there. Vielä yksi isku. Hopla. No ei sit. En sottakas on tarjouslautakas on vähän usko. Mä oon saanut käytsuus. Olen pahoillani, että joudun valehtelemaan. Oh shit. Nyt saakeli lopetusliikettä. Niin.
What bombers? Jasso? Nyt lähtee. Ja kova lähteekin. High speed disk. Disk. Älä! Nää mennä tästä, ette voi estää minua menemästä tästä. Hei! Kukaan ei voi estää minua. Kulke... Ai, me päädyttiin Frieslandiin. En mä tiedä, ei me vissiin päästä vielä sinne lelukaupunkiin, tietääkseni. Tai ehkä me päästäänkin, en mä tiedä. Yo! Yo man, Chicago! Yo yo yo, yo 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 man, Chicago, go go. Nope. Yeah. Ekologi, tosi hyvää beatboxausta. Täydellistä. Täydellisin suoritus tähän mennessä koskaan, eikö niin? Kyllä. Keneltä tahansa ihmiseltä. Ja ihmisolennolta. Ota teistä tämmönen. Kiitoksia, nyt lähtee. Yo man, Chicago. Yo. Yo man, Chicago. Nom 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 nom. Ja hyvää tulloa. Okei. Mikäs tämä on? High speed disk. Boost speeds in battle. Battle. Boost the speed in battle. Battle. Jos sinä alat mennä läpi, niin sun täytyy hyväksyä minun haasteeni. Mistä läpi? Minähän menin jo. Hyvä on. Minä hyväksyn haasteesi. Ouch. Ai! Tapas se! Kosto elää! Eläköön Kosto? Ei sitten Kosto elää. Kosto ei elä. Älä mene sen luo. Hyvä, vältit se isku. Hyvä. Tuosta vähän noin. Hyvä. Huono tekniikka, mutta hyvä sitten. Jätkä saakeli. Jätkähän oikein väkivaltainen. Väkivaltainen on tämä susihukka. Hökkä. Hyvä. Yeah, that's the stuff right there. That's the stuff. Mulla olisi lopetusliike, mutta uskallanko? Missäs välissä? Okei, ei tarvitse pitää kiirettä tuon lopetusliikkeen kanssa. Nyt se hyökkää. Okei, tehdään nyt lopetusliike. Yes, hyvä. Se just alkoikin tekee tuommosia ihmejuttuja, että... Mitä? Yeah! Okei, hyvä. Pian se on hävinnyt. Mitä sä teet? Minä en tiedä. Nyt lähtee, joo. Entäs tää? Jaa! Ei sitten. Aina se torjuu sen iskun. Toi meteoritti on aina ollut semmonen tekniikka, että se aina kaikki apua torjuu hyvänen aika, kun sinä kovaa hyökkäämään. Meteoriitti hyökkäys! Boom, bitch! Yeah! Tuo aika nopea. Nopea tekniikka toi Garurumonin jääsyöksyntä mikäli ja tekniikka. Noin vahvaksi. Vahvaksi tekniikaksi se on hyvin nopea. Niin. Ymmärrätkö? Etkö ymmärrä? Etkö ymmärrä?
No nyt lopetusliike. Kunnolla lopetus tästä. Puu pizzaa. Yeah, that's the stuff right there. Nyt lähtee Hopetsipi. Hopetsipi. Minä laitoin minun suojani alas. Mutta 2-1 ei ole reilua. No ei kyllä. Olet ehkä oikeassa. Minä en koskaan häviä kellekään, kun se on reilu taistelu. Taistellaan 1-1. Ai minun kanssani vaan. Hyvä on. Taistellaan. Tulee takaisin huomenna 4 aikoihin. Vain Digimonit taistelevat metää. Hyvä on. Hyvä on. Se on lupaus sitten. Nähdään huomenna. Oh shit. Terve. Oh shit, mehän olemme sitten pois. Huomenna 4 aikoihin. Pitää yrittää muistaa, mutta mä veikkaan, että mä en muista. Koska mä en yleensä muista. Yleensä mä en muista tässä tilanteessa, tai sit jotain muuta tapahtuu ja kuolee vanhuuteen tai jotain. Se on joka kerta, kun mä lupaan tälle Kadurmonille jotain, niin se ei koska... Minä en koskaan osaa pitää lupaustani juuri hänelle. Tismalle ja hänelle minä en osaa pitää sitä lupausta. Se on erittäin haikea tämä elämä silloin tällöin. Kyllä, kyllä. Tänään elämä on vaikea. Mikäs tämä muuten on tyypiltänsä? Ajataan data. Datatyyppiä. Mene pois siitä. Häivy! Mitä tämä? Mitä päivä. Päivä. Saanko me mennä vähän vessa? Tiedättekö te tuon tunteen, kun te menette ja pieräisette? Tuntuu hyvältä. Vapauttava tunne, kun pieräs on... Päästään sen pieru ulos, niin se tulee semmonen oikein vapautunut tunne. Ihan kuin olisi saavuttanut jotain elämässään vihdoin ja viimein. Raskaan työn jälkeen. Olette taaskin yhden painoinen Digimon. Te painatte yhden kokonaisen kilon. Mitä mieltä olette asiasta? Minä en ole mitä mieltä lähtee... Joo, mitä kuuluu? Mihin te menette? Hei, jos olette minua... Päivä. Päivä, mikä sinä olit, Fugamo, vai mikä et sinä Fugamo, mä en muista mikä sinä olet. Moi, me tästä jos ei haittaa. Mitä sinä tarkoitat? Väitätkö sinä siis, että sinulla on nälkä? Kyllähän minulla on mahtapioille. Kiitoksia oikein kovasti. Ei lähde, nyt ei lähde. Hyvä, sitten saat tämänkin. Olkaa hyvä. No, nyt lähtee. Olikos meillä mitään vaihtotavarajutskia tämän kanssa täällä? Olisiko? Terve! Moi! Kiitoksia, kun sinä tulit paikalle. Mitä se sinä olet? Mikäkö? Mitä se on jo? Eikö se ole jo miehen? Hyvä. Ja tossa on mennä viikolla skamaa tätä. Voitsikin jää mä? Ainiin usko pois vaan. Jos ette uskonne tätä, niin te olette uskomattoman uskomaton kaveri. Miksi te ette usko minua? Minä en tiedä. Tiedättekö te? Tähän mä taas duunan. Mihin me menemme? En tiedä, mitäs tällä on? Moi, minä oon Mojuomo. Onko se Mojuomo?
Minä en oo mojuoma. Ootko sinä mojuoma? Ai sinä oot mojuoma. Autopilotti. Ei! Typerä nainen. Ei siivuaminen mitään auta. Eihän. No ei! Ei tietenkään. Miksi se auttaisi? Kuka keksi siivoamiseen? Varmasti joku saakelin huora. Päivä. Moi, minun jalat ovat tämmöset. Kiitos kun tulit, kuule. Minä olen keräilijä. Onko siellä keräilijä? No en minä ole keräilijä. No ei, minäkään en ole kuin kerällä. Mihinkäs minun täytyy mennä? Minulla on täydellinen suunnitelma, mutta se suunnitelma on hyvin täyttämätön. Mene tuonne. Tultiinko me talle? Itse asiassa me kävimme jo täällä äsken. Mennäänpä sitten vasemmalle. Mennään vasemmalle. Mennään tänne, kyllä. Mennään sinne. Päivä. What? Päivää taas. Mitä kuuluu? Onko täällä kovia? Tossa on tommonen Wailmon. Me puhumme sille ihan pian, mutta me emme puhu sille vielä. Mä haluan tietää, että onko täällä jotain. Päivää! Onko täällä jotain? Moi, pipopoika. Mitä? Ei täällä on mitään. Saakeli, jumalista, meitä on huijattu. Kuka uskalsi huijata meitä? Sen emme tee se jo. Joku huijaa. En kuule minua vai puhuko minä liian hiljaa olen pahoilla, niin... Eikö minun puheestani saa mitään selvää? Ei siitä aina saa selvää. Ai saa vaan, eikö osaa hitä? Avaimet. Minä en tiedä yhtään. Joo. Mennäpä tästä eteenpäin, hyvä. Nyt me saamme tässä jaksossa jotain aikaakin, katsokaa. Onko joku siellä? Etkö sinä näe? Minä olen vales. Normaalisti minä elän meressä. Minulla ei ole silmiä, mutta minä tunnen paljon asioita. Minä olen ihminen. Nimeni on Rimax. Tämä tässä on Jimme. Minun partnerini. Hän on Kentarumon. Joo, nyt lähtee. Minä tunnen suurta voimaa. Haluatko kuulla minun tarinani? Täällä on kuulemma joku rantakaivos lähellä. Siellä missä minä lepän. Jotkut jätkät potki minut pois. Minä menetin minun tärkeän aarteeni siellä. Ilkeitä kaverita vaan. Ei kuulosta hyvältä. Please, potki ne pois. Jos sinä haluat auttaa minua... Eikö siis minä halua, että sinä autat minua? Hyvä on. Minä autan sinua. Olehan minä sentään supersankari. Joo, tulee minun selkääni. Joo. Eiköhän mennä, joo. Salainen rantakaivos. Päivä. Minä kuulin äänen tulevaa jostain takaa. Ääni on... Mikä se ääni on? Joo, kyllä se on. Kyllä se on melkoista, joo. Mikä tuo ääni? Sinä! Mitä? Mitä helvetti? Mitä? Pomo! Me ollaan pulassa! Mitä te oikein teette? Minä olen todellakin noin ylpeytynyt, eiköhän? Ihan sama. Sä löysit uuden Ogre-päämajaa, mikäli ei ole paikan. Aiotko sä tehdä lisää rikoksia? No tietenkin,
Minä en anna sinun tehdä sitä! Ulos! Tällä kertaa asiat menevät toisin. Sinun kannattaa mennä ulos tästä kaivoksesta. Pomo, mitä? Tarkoitatko sinä, että... Kyllä! Menkö! Menkää! Mitä? Mitä? Mestari Varusidramon, mene ja tee vain se, joo. Onks tää sinun... Tämä sinun henkivartiasi, jota kutsut mestariksi? Nää! Nyt sinun käy kalpaten. Varusidramo on kiva Digimon, minä tykkään sitä enemmän kuin Megasidramonista, ja se on yksi minun lempi Sidramon Digimoneista. Ja toiseksi tässä taistelussa voi käydä sillä lailla, että Varusidramo saattaa tappaa nuo kaikki, tai sitten Ogrimmo saattaa hyökätä tai jotakin ihan samaa. Okei, pidetään autoa ihan sen vuoksi tätä, joo, okei, pidetään autoa. Niin tämä tekee näitä eri tekniikoitansa. Anteeksi, täytyy venytellä. Joo, mä oon Chicago! Anteeksi joo. Mutta Varusidramo on tosi cool. Se on niinku Megasidramon, jolla on musta toi... Tämä kallo tai tämä kypäräjutska. Ja sillä vielä silmien kohdalla menee niinku aurinkolasi ja linssit. Eikö se oo cool? Se minusta se on aika cool. Eikä sinusta, eikö? Ei vaan. Minusta se on. Ai niin joo, täytyy olla kyllä tosi varovainen. Heitelläs näitä vähän tästä. Heitelläs vähän niitä tästä, joo. Itse asiassa voitais heittää tämäkin, joka me vaihdettiin mojua. Puolustusta lisää. Joo, okei, okay, 50 nousi. Taistelun ajaksi. Tai en mä tiedä, ehkä koko taistelun ajaksi, mutta tuskin tässä hirveen kaupunkista ei. Kattokaa, kun ne tekee tämmösiä, toi, joo, Varusidramon tappoi nyt Gabumon. Just sillä lailla. Tällä lailla tämä taistelu on vähän tämmöstä, että viholliset hakkaa toisiinsa, niin se vähän niinku helpottaa. Anteeksi, nenä meinaa juosta. Mihin se juoksee? En mä tii. Ylinopeutta juoksee. Tuolista ei oidettu. Yeah, boom bitch! Se on kohta kuollut. Sitten on enää Ogrimmo. Ette te voi pärjätä Tsimpukalle. Tsimpukka on mestari Kentaruma. Noin, sinne meni toi. Vielä Ogrimmo. Moi Ogrimmo. Mitä ihmettä? Kuinka sinä saatoit voittaa minun bodyguardini ja kaikki? Saakeli, mitä sinä nyt teet? Minä juoksen joka suuntaan. Minä en oikein osaa tapella yhtäkkiä. Yeah! Ai tolla on vielä noin paljon enkkaa. Muistelisin, että tässä on käynyt monesti niin, että Ogrimmo on niinku kuollut ennen Varusidramonia, ja vaikka se onkin se... Ja Ogrimmo onkin se pääbossi tässä tai siis tässä... Tässä bändiittitarinassa, mut kuitenkin. Joskus sinä muistelisit, että sinä käynyt. Mikä on täysin ymmärrettävä, koska toi Varusidramo on kuitenkin ultimate-tasoa ja Ogrimmo on champion-tasoa niin kuin me. Hei, tee lopetusliike, älä teekäs. Eikö tee? Tehditin sillä täyteen. Boom! Mitä se kävelee siinä? Etkö se taistella? Taistele kuin mies. Oho! Noin, voitto tuli. Nee. Jassa! Nyt lähtee. Niinhän tuo lähteepi, joo. Perranava! Oi. Minä en anna sinun paeta! Tai teidän, ihan sama. Pysähdy pentele! Miksi minun pitäisi odotella? Oho! Wow, mikä yllätys!
Wailmon, hienosti tehty! Anteeksi! Luovuta! Tule kaupunkiin ja työskentele maksaksesi tekemistäsi synneistä. Hyvä on! Minä ymmärrän jo! Minä palaan kaupunkiin! Nahaa! Olla sen moro! Pysähdy pentele! Wailmon, ota se kiinni! Minä en haluta ota kiinni. Ei minä ota kiinni sinne. Sinne meni, saakeli. Jättikää huijasi! Niin. No, ainakin me saatiin tää kaivos takas, tai luola, mikä tää on. Ehkä se on ihan ok. Ehkä tämä kaivos on nyt ihan ok. Joo. Sinun näytät olevan todella kiltti ystävä, joku ihmis, ihan sama. Minä olen varma, että he ymmärtävät virheensä jonain päivänä. Minä antan sinulle minun aarteeni. Se on takana tuolla. Hei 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 hei. Se on sinun aarteesi, eikö niin? En minä sitä voi ottaa. No ei, minä en tarvitse sitä. Minä haluan mennä kaupunkiisi. No mitä me sitten tehtään? Miksi meidän täytyy sitten saada tämä? Then what did we have to get this? Okei. Mitä varten me tämä hommattiin takaisin? Ihan ilman syytä, eiköhän? Olen pahoillani, mutta minä halusin auttaa sinua. Ymmärrän, okei, joo. Okei, sä oot tosi kiva, joo. Minä menen kaupunkiin. Minä annan sinulle kyydin, jos tahto. Wailmon liittyy kaupunkiin. Minä menen suoraan kaupunkiin. Minä annan sinulle kyydin, jos haluat. Jonain päivänä. Hei, entä se Arre? Katsotaanpas. No haetaan se Arre myöhemmin sitten. Kyllä, haetaan se myöhemmin. Kyllä. Älä! Pakoon! Päivä, mitä kuuluu? Minä mennään tästä ohitse, jos kelee papi. Moi. Päivä. Hyvää huomenta. Snow Agumon melkein tappoi meidät. Me melkein kuolimme. Snow Agumonin kautta. Moro. Moro, me olemme Oklemonia, jotka on ihan jäätyneitä. Älä, missä tuo sieni? Miksi et ota sitä? En mä sulle halunnut puhua, mä yritin ottaa sen sienen. Hyvä on, jotkut ihme digimonit tapellaan sitten. Äskehän mä olisin nähnyt, mikä se oli, mutta en mä... Mikäli? Joku digimon se on. Moro, minäkin on täällä. Saakeli, ne on ihan väkivaltaisia. Mä taas auto päälle. Auto käynti. Jaha, pää meni sekaisin. Tämä ei ole hyvä. Eihän ole. Onneksi se tekee tuota hitlaser-juttua, niin se auttaa elämässä. Ette pärjää minulle. Minä olen Simpukka. Ai. Hoho. No mitä sinun päälläsi kuuluu? Minä vähän apua, mähän kuolen. En halua kuolla. Miten on päivä mennyt? Onko se mennyt enää mitenkään, eikö? No se on ikävää. Erittäin ikävää, ettei se ole mennyt mitenkään. Kyllähän se nyt jotenkin pitää mennä. Ai onko päivä vasta alussa? Ai lopussa? No sitten sinä ainakin tiedät, miten päivä on mennyt.
Minä en voi tietää, miten sun päivä on mennyt, joten kerro sinä minulle, miten sun päivä on mennyt. Mitäkä mun päivä on mennyt? No ei voi olla mennyt päivä vielä mitenkään, koska aamupalan lisäksi ja niin poispäin. Tämä on ensimmäinen asia, mitä minä teen tänään, joten tässä te näette, miten minun päiväni on mennyt. Yleensä minä kuvaan näitä jonkin ajan päästä sen jälkeen, kun olen herännyt. Sitten illamasta minä teen omia juttujani, muuta jotain jutskaa. Muita juttujani. Lähinnä pelaan Xboxia. Yeah! That's the stuff right there! Boom, pizza! Jos me nyt vaikka saatais tuo sieni, niin elämä olisi mukavaa. Yes, sir! Nyt lähtee. 1200 bittiä. Hyvä homma. Hyvä homma. Anna se tänne, se on minun sieneni. Ei minulla ole ongelmia. Tämä on täydellinen peliselostus. Älä sinä ala minua väitä. Kaikilla on omat tavansa. Tämä on minun tapani peliselostaa. Täytyy vähän minun pulujakin. Täytyy ymmärtää, että täytyy pulujakin muistaa ja kyyhkysiä ja mitä ne on. Eikö ne ole sama asia? Päivä minä nyt sen. Minä teen aina tällaisia multilankuakkeja tämmöisiä peliselostuksia, että välillä puhutaan vähän ihmisten kieltä, välillä puhutaan vähän suomen kieltä, välillä puhutaan vähän apua eläinten kieltä. Niin saakeli, ette tienneet, että minä puhua eläinkin kieltä. Jahas, täällä äänet se on. Täällä ei kuuluisi kuulua tätä musiikkia. Mulla viime kerrallakin, kun minä joskus pelasin tällä samaisella tietokoneella, samaisella emulaattorilla, samaisista peliä tismalleen, niin mulla se kostoi, että tuolla kuulutaan bandittimusiikkia, vaikka sillä pitäisi enää kuulua. Käydäänpäs vielä jakson päätteeksi täällä Monokro-sopissa vähän tekemässä sopittaja. Miten sinne tähtyä? Minä haluan käydä kauppaan. Hyvä. Jotaan, tuleeko tästä mitään? Minä haluaisin vähän lihaa. Anna minun lihaa, poika. Minä tämän, lasketaan hintaa. Kyllä. Selvä homma. Nolla rahaa. Ei hätää. Me saadaan hyvää mainostusta, että sieltä saa ilmaiseksi lihaa. Eikö hetkinen. Eikös minä viimeksi sanonut, että tämä ei ehkä menekään tällä logiikalla. Entä jos kaikki haluaa nyt ostaa tällä lihaa, koska sitä saa ilmaiseksi. Voi hyvänen aika. Tai ainakin sitä sai. Nostetaan hintaa. Älä väitä vastaan. Noin, 180 bitskua. Mitäs seuraavaksi? Ei lihaa, älä pyydä lihaa. Anna minulle uusi potta! Anna minulle potta! Minä tahdon sen potta, anna se tänne! Päivä! Moro, anna minullekin potta! Vai että potta? Normihinnalla. Joo, selvä homma. Täysi 360 pyöryllä rahamäärä. Ja taas kotsumu. Moro, minä unohin lihaa, anna lihaa. Normihinnalla. Selvä homma. Eli normihintainen liha on 15 bittejä ilmeisesti. No moi taas. Moro, minä haluaisin vielä potaa. No. Nostetaanko hintaa? Entä jos lasketaan hintaa?
Hyvä! Diili tulee! Moi! Saa vieläkin pota! Hyvä on! Se maksaa... Ai se kelpaa hyvä. Mitä? Sillä oli hyvä, mä en ymmärrä tämän pelin logiikkaa, kun se tulee, että minä hymyilen. Sitten tuossa lukee, että minä lähden. No niin, se siitä sitten taas. Kiitoksia oikein kovasti. Ei tule. Ei. Hyvä on. Sitten me ostan kaikki. Oi, lääkettä. Saakeli, minä myyn tämän niin. Saakeli, minä nostan nyt kaikki hinnat. Koska sä pelikin osaat mua, niin mä kiusaan peli sua. Mä nostan kaikkien hinnat saakeli taivaaseen. Joo, nostetaan hintaa. Haista paska. No niin. En oikein ymmärrä aina tätä. Okei, puolet on mennyt. Joo, kyllähän tämä ihan hyvin menee. Joo! Okei, puolet meni. Mutta emme ole saaneet vielä puolia rahan määrästä, mutta... Tämä on nyt syteen tai save, että miten tässä käy. Ei se ole liian korkea hinta. Ei se ole! Okei, mä oon aika huono kauppias nyt, mutta... Ihan oikeesti, kun nyt ärsyttää, kun se hymyili siinä yhdessä kohtaa, niin sitten se kuitenkin, että minä lähden! Siksi minä teen näin! Tämä menee nyt pieleen sen vuoksi, se oli sen katala suunnitelma. Saakeli, minä en laske hintaa. Minä myyn kaikki niin korkealla hinnalla, kun saakeli menee ja saakeli jumaliste. Ja jos ei kelepaa, niin saatte häipyä. Saatte mennä saakeli kaupunkiin asti ostelee muuta. Tai saakeli kalliista automaatista ostaa tavarainen saakeli. Paskokaa housuun ne saakeli. No hyvä on. Normihinta, kun ei kelepaa. Käsitykseni mukaan Goblimon ja Gotsubon ei niin helposti suutu kuin kaikki muut, mutta näköjään ilmeisesti jos mä kaksi kertaa yritän nostaa hintaa ja se ei kelpaa, sitten mä vielä kolmannen kerran yritän, niin sitten ne vissiin lähtee pois. Sillä tää hyvä on, en sitten. Ei mene hyvin tämä, ei se mene hyvin. Sinä saakeli huijari. Terve, minä haluan pota. Haluan pota. Haista kakka. Minä ostan sen joo. Oot kiva Digimon, mutta sä oot tosi ärsyttävä Digimon! Aa! Moro! Moro jätkä! No moro! Minä haluutan lääkettä, anta minulle lääke! Katsotaas. Kokeillaan vielä kerran. No. No nee! Näy sitä kauppakäyrää, Ihan mukavasti rahaa, mutta tämä ei silti riitä. Osaisko joku muukin vielä lääkettä? Ei. Anna potta! Tarvitsen potan! No melkein 2 tonnia, mutta meiltä puuttuu sitä yhä se päälle tonni sitten. Terve! Anna potta minulle! Anna minulle potta! Joo, klipa! Onko tää kertaakaan käynyt Vidmonia, ei jotain? Moro, anna minulle potta! Haluta potta minä! Okei, se loppuu nyt, kun ei tule semmonen... Joo, nyt se loppuu. Joo, aika on tullut. Kiitos työstäsi. Voit tehdä paremminkin. Minä haluan sinun teeskennettelevän lisää. Kiitos, joo. Okei, emme päässeet sitä vieläkään, mutta tää taisi mennä paremmin kuin se viime kerta, eikö mennytkin, en mä tiedä. Mutta voin päättää jakson nyt tähän. Simpukka menee tuonne. Niin. Onko sulla vielä nälkä? Mä veikkaan, että sulla on nälkä, tässä kuitenkin meni 8 tuntia eteenpäin. Hei, lopeta tuo kävely. Okei. Annetaan vielä iltapalaa. Hau! Olka hyvä! Nyt lähtee! Okei. Hyvä on, päätetään jakso tähän. Ohoho! Oi! Anteeksi, ei minä tehnyt mitään. No niin,
Hyvää yötä. Ja sinulle kiitos kun katsoit. Sormella ei saa osoittaa toista, mutta minä nyt osoitan sinua saakin. Kiitos kun katsoit. Ja nähdään seuraavassa jaksossa. Moro! Niin saakin.